Ollaan nyt tosiaan saatu olla niin kuin seurakunta tässä niin kuin 4 vuotta. Että joo, vähän vajaa 4 vuotta. Että silloin kun me Kyöstin kanssa toi Raamattukoulu saatiin päätökseen, niin sen jälkeen heti seurakunta perustettiin virallisesti, että alkoi olla pyöriä Jumalan palvelukset ja muuten. Mutta sitä ennen meillä oli ollut näitä evankeliumi-iltoja ja lasten tapahtumia. Perhekerhoja ja tällaistakin oli, että saataisiin lapsiperheille evankelioitua. Ja meillä oli monia ideoita, mitä me toteutettiin kyllä sitten. Ja tosiaan nämä HP-illat on ollut menestys. Niin kuin mä sanoin tuossa aluksi, että ollut näitä lapsia, ketkä on tuonut vanhempia seurakuntaan. Ja meillä on yksi Raamattukouluopiskelijakin itse asiassa, kenen lapset tuli HP-nuorten iltoihin. Ja sitten sitä kautta tuli tämä perheen äiti seurakuntaa. Ja hän on todella siunauksena meidän seurakunnassa tälläkin hetkellä hänen puolisonsa kanssa. Palvelee siellä ja Orimattilassa. Ja me yritetään tavoittaa koko ajan uusia ihmisiä eri keinoilla. Ja tosiaan nyt viime joulukuussa me muutettiin uusiin tiloihin. Meiltä lähti ne edelliset tilat pois, kun oli tällainen, että siihen alettiin rakentaa, niin meidän piti sen takia lähteä. Mutta meillä silloinkin, kun tämä tuli yllättäen tämä tieto, että teidän tulee lähteä, niin alkuun tuli vähän semmoinen, että miten me saadaan edullinen, yhtä iso ja hyvä tila vuokrattua, niin kyllä saatiin, että uskossa vaan julistettiin ja näin se tuli tapahtumaan heti, että ei olla oltu sit jouduttu mihinkään väliaikaisesti niin kuin sulkemaan seurakuntaa, vaan se on saanut olla koko ajan nyt auki. Ja me jatketaan lähetyskäskyä Orimattilassa ja uskotaan, että Herra tekee vielä suuria asioita kaikissa seurakunnissa, Lahdessa, Orimattilassa, Elämän sanassa ja niin kuin seurakunnissa. Ja uskotaan, että siis me vaan luotetaan siihen, että Jumalan työ menee eteenpäin näissä kaupungeissa.